Ja nyt tulee videon viimeinen urheilulaji, mikä tää nyt onkaan, eli pöytätennis. Ja noin. Lyödään sinne. Miten mä tein? Miten mä sain tehtyä noin huonosti? No johtuukaan siitä, että mä en ole pelannut tätä pitkään aikaan. Yes. Miten mä en saanut tosta muka pistettä? Sehän osui tuon vinkulan sisälle. Eikö se muka osu sinne? Näin. No voi etku. Mä häviän. Ja boom! Ja piste! Woohoo! My first point! Yes! Yay! Okei. Se ei nyt mennyt ihan niin kuin suunnittelin. Hoplaa ja boom. Mut se osui siihen pöytään. Oliko se muka no nähtävästi se oli liian reunassa. Jee. Nyt mä haluan murskata sut. Ei! Se tarvitsee 1 pisteen, niin mä häviän. 1 piste sille, niin mä häviän. Ha! Ei oo tossa. Okei, mun on ihan pakko kokeilla vielä kerran, koska mä en voi hävitä näin.